Ihminen, minä, mies, Suomen Kennedy, mietin tässä tupakalla aikani kuluksi, mikä meitä ihmisiä vaivaa. On vaivannut, vaivaa tulee aina, vaivaa maan. Miksi me olemme, mitä me olemme? Miksi emme voi elää rauhassa? Ensinnäkin oman itsensä kanssa. Ja tämä rauha siirretään muihin ihmisiin. Siten ketään ei kosketa vastoin hänen tahtoaan. Eli väkivaltaa ei ole. Lopetamme väkivallan. Ei tule sotia enää ikinä. Luulisi tämän olevan sinullekin yksinkertainen asia. Sinä voit olla vaikka Putin ihan esimerkin vuoksi. Elä ja anna toisten elää. Koska sinä, koska ihmiskunta oppii tämän yksinkertaisen asian. Ota rakkaus, Suomen Kennedy.